Siunaa alkava vuosi. Rukoilemme. Jumala, kiitos, että saamme aloittaa uuden vuoden sinun kasvojesi edessä. Me emme tiedä, mitä tämä vuosi tuo tullessaan. Emme aina tiedä edes sitä, mikä on parasta itsellemme ja toisille. Sinä tiedät, mitä me tarvitsemme. Sinä tunnet nekin asiat, jotka tuntuvat vaikeilta ja kipeiltä. Jätämme koko elämämme sinun käsisi. Ja pyydämme, että pidät meistä huolta. Siunaa alkava vuosi. Sinua me ylistämme. Amen.